tää tulee pitkä tyyppi. Ootsä valmis? Let's go! Musta ajatellaan, että on kuin katulappu tai kirahvi, joka kurkottelee lehtiä puiden oksilta. Lause, johon mun korvat on tottuneet, on ootpassa pitkä, pitkä. Ootpassa pitkä. Ihan sama, minne meen. Kaikki miettii vaan, onpa toi pitkä tyyppi. Pitkä tyyppi. Onpa toi pitkä tyyppi. Pitkä tyyppi. Kuin kirahvi, katulampu tai pilven piirtäjä. Piirtäjä. Onpa te pitkä tyyppi, pitkä tyyppi. Kuin kirahvi, katulampu tai pilven piirtäjä, piirtäjä. Ei se oo yhtään hullumpaa olla 176, 176. Joo, just niin. Turhan mua on mun pituudesta haukkuu, kun en hauku tänne ylös asti kuuluu. Jep, just niin. Let's go! Huipuun tuulee mutteen horju, jos sä hyökkäät, niin sut torjun. Joo! Sut torjun. Kengän koko on 42, joten ala hiipii vaan kauemmaks. Joo! Kauemmaks. Ihan sama, minne meen. Kaikki miettii vaan, onpa toi pitkä tyyppi. Hei, hei, pitkä tyyppi. Onpa toi pitkä tyyppi.